No niin, terve taas. Pitkästä aikaa taas videota, niin asioita on tapahtunut. Olen tehnyt ryhmään vähän päivityksiä. Ne, jotka seuraa, tietää jo suunnilleen mitä on tapahtunut. Mutta se onkin melkein parempi sitten seurata meidän ryhmässä tätä edistymistä, kun videoita nyt ei aina jaksa eikä muista kuvata. Ei kuitenkaan niin mediaseksikästä tää homma kuitenkaan. Niin. Tai ehkä en mä tiedä, saattaa se ollakin. Nyt on ainakin sosiaalista painetta ollut, että taas videota huudeltu. No, katsotaan miten tää tästä etenee. Mutta joo, tosiaan 3 viikkoa sitten taidettiin ottaa motti ulos. Toissa viikonloppuna hinattiin toi trailerilla teatterikerholle ja pestiin vähän konehuonetta puhtaammaksi. Kun arvata saattaa, niin vuosien varrella on muutama kakkapökälä tonne konehuoneeseen eksynyt öljy ja hiekan ja kaiken tollasen seassa. Mutta täällähän meillä on konehuoneeseen. No niin. Mitäs meillä on täällä? Täällä on kone nyt paikallaan. On roikotettu tällaisesta kannen pulteista. Tossa nää on tämmöset sovittelukannet, niin ei näistä nyt silleen ei tarvi ihan niin varoa, mutta ei viitti nyt ihan älyttömästi tietenkään tuhotakaan. Tieten tahtoen. Tästä kun käänsin vähän tätä kompurakotelua eri asentoon, niin kello nyt ottaa aika lähelle kiinni. Eli tästä mä joudun vähän ottaa pois. Oikeastaan muutenhan nämä mahtuukin aika nätisti, että tuolla on ihan, kun tää kone tulee pikkasen eteenpäin, niin tuolta mahtuu käsi ihan heittämällä ja samoin tosta. Downpipeille vähän tehdään tosta väylää sitten, että se mahtuu menemään. Tonne jonnekin se sukeltaa 3,5 tuumainen. Toki kovasti on ehdotettu, että lähdettäisikin näin päin. Siitä vaan hornaa ylöspäin ja avot, kun ois taas rock and roll. Joo, nythän tää istuu tässä konehuoneessa vähän niinku iskä äidin selässä, niin kuin jotkut vois sanoa. Ei mitään, mä tässä vähän jatkan tässä vähän sahaamista ja otan tän moottorin pois tieltä ja kun nyt se on vaan tärkeä oli, että sai sovitettua tän tähän keulille ja katsoa, että miten se sopii. Vähän siistiä. Siellä on motti taas pois konehuoneesta. Noniin. Tiu. Tässä sit on nyt. No niin. Joo, mikäs meillä on meininki? Mennäs tähän konehuoneeseen. Siinä on niin mukava. Joo. Tuolka pikkuhiljaa konehuone olemaan muokattuna, että sit pitää enää tossa vähän ehkä hiomalaikalla tai jollain vähän siistiä jotain pieniä nurkkia ja heppailla pari täppää sinne tänne. Ei se kaunis oo, mutta ei sen tarvi ollakaan tässä tapauksessa. Ei oo tarkoitus olla mikään show. Toivottavasti olisi edes go. Mutta sen näkee sitten. Mutta ei tää nyt huono nyt loppupelissä ole. Joo. No joo, ohjaustehostin on yksi murhe. Ajattelin jättää sen pois kokonaan. Tai laittaa siihen joku sähköisen ohjaustehoste, kun se kattelee, että netistä tuli vastaan, että on jotain semmosia
hienoja purkkeja, missä on sähköinen hydraulipumppu ja ohjaustehostimen nestesäiliö samassa yksikössä. Semmosella voisi lähteä kokeilemaan, että jos se toimisi edes jollain järjellisellä tavalla. Niin ei tarvis niin hikipäissään vääntää. Ei sillä otetaan joo sillä, että aamupuuroa niin jaksaa vääntää rattia vastaisuudessa. No se on sivuseikka. Sitten toinen mikä on, niin pitää vähän miettiä miten noin moniurahihnan rullat saa menemään sitten kun jättää sen tehostimen pois. Kansista nyt yllättäen ei ole kuulunut mitään. Viime viikolla soittelin, ei ollut vielä työn alla. En tiedä oikein. Niin, Hemi Motorsin hirveästi kehuttu ja no siis jälkiähän on ollut ihan hyvä, mutta jotenkin tuo aikataulu on kyllä jotenkin nyt semmonen, että en tiedä onkohan mullakin nyt ne kannet ollut jo kuukauden siellä ja mun mielestä 2 viikosta oli puhe. Kun ei ollut taas semmonen, että tarvii heti huomenna saada, niin ihmettelen taas, että mikä tässä hommassa mättää. Vähän harmi kyllä mielellään tukisi mutta jos ei homma luonnistu, niin ei luonnistu. Se on vaan jännittävää, että miten itsellä ei onnistu nämä hommat ikinä, vaikka tässä moni on kyllä kehunut paikkaa, niin siksi myös sen toisen mahdollisen annoin, että ekan keissin jälkeen, kun sitä alakertaa tasapainotti ja työsti sen kuntoon. Joo, nyt kun periaatteessa kone on sovitettu ja se näyttää, että se sopii tähän konehuoneeseen ihan tollasena, niin varmaan vedätytäneenä. Minä osaan hitsata noita kunnolla. Vien tässä kaverille hitsattavaksi noin hepit, niin saadaan kaikki putket lopulliseen muotoonsa. Sitten toivotaan, että saadaan kannet takaisin, kannet paikalleen. Voi oikeastaan laittaa lopullisesti jo paikalle. Sitten pitäisi tilata jakopään kamat. Laittaa ne paikalleen ja imusarjat. No, ne on kans vähän työn alla vielä. No cash, no fun. Tässä tapauksessa. On kyllä semmonen henkilö, joka sanoo, että raha tuo onnea, niin kyllä niin tällaisessa projektissa kyllä toisi aika paljon onnea. Se ei ole varmaan harrastanut mitään, joka niin sanoo. Mutta positiivisia asioita on se, että ehkä saitais neuvoteltu vähän lisempää palkkaa, joten no, ei nyt niin paljon, että tarvitsisi taas miettiä, mihin laittaa kaikki rahat. En tiedä, tässä on nyt pari vaihtoehtoa. Joko mä laitan sen apsipurkin tohon noin, missä oli akku. Nyt siinä on johtosarja. Tai sit mä laitan sen tähän, missä se oli orkkiksena. Mut vähän syvemmässä tonne kotelon sisään, en tiedä. Täytyy vähän miettiä sitä asiaa. Downpipe. Pitäis mennä tästä alas. Ahdasväli 3,5 tuuman paipille. Olen miettinyt sitä, että tulee tästä ahtimelta, kääntyy tähän, menee tähän, tässä näin ja menee tuolta toiselta puolelta väylälaatikkoa alas. Missä pitäisi olla enemmän väylää, mutta se on melkein vasta sitten, kun katsottava se downpipe, kun kaikki muu on tehty. Että kyllä siihen johonkin se tilalle tehdään sitten. Uusi runkonumero laitetaan johonkin sitten. Se on katsastusaseman kanssa katsottu, että mihin se siirtyy. Vanhahan on tässä palassa kiinni. Näkyy kun näkyy. Joo, ei mitään hei. Tossa on kamera. Ensi kertaan. Kiitos kun katsoit. Käy tsekkaamassa King Diesel Racing. Sinne tulee useammin päivityksiä kuin tää video.
kuvien muodossa, kommentoi, heitä läppää, ihan mitä tahansa. Hauku pystyy. Ei oo väliä. ihan kaikki käy. Jes, no niin, ensi kertaa. Ciao.